Ja miten voi palvella? Joo, käytetty auto. Minkälainen malli? Ehkä farmari kenties? Ei farmari, sedani olisi oikein hyvä. Siis porrasperä. Entä hintaluokka? 10-20 000. No mitäs moottorin koko? 1.1, 1.5, 1.8? 1.1. No bensa vai diiseli? Diiseli. Siinä on hieno ääni. Entä vaihteisto? 4 tai 5 vaihdetta, mikä? Mä haluaisin automaattisesti. Voinko mä ottaa tää? Ei sulla siihen rahaa. Se on 80 auto. Ai. Ei, mutta tuohan on vielä hienompi tää. Niin. Okay. Joo, kyllä. Tämä on hieno. Tässä on hieno, kun tässä on 2 väliä. Niin, no. Joo. Mitäs toi, kun tuossa on ruoste? Ei siinä mitään mennä. Siihen panee pereksiä päälle, niin se on ihan hyvä. Entäs toi lista? Toi on ollut uudesta asti. Onks tää katsastettu? Hei, älä mene istuun sinne, jos et saa ota siihen. Kyllä mä tän otan. Mennäänkö kassalle? Mennään kassalle. Ja se on Nissan Sunny, 1.1 diesel-automaatti, yhteensä 14 500 markkaa, mutta ollaan reiluja, pyöreät 15 000 markkaa. Tuleeko tämä käteisellä vai osamaksulla? Osamaksulla. Hei, älä räplää niitä avaimia. Räpläät kotona sitten. Mitäs maksuaika? 1-5 vuotta. 5 vuotta. Arvasin. Hei. Hei, mitä? Olisiko teillä sellaisia hienovia puunappulaistelmia? Mene jo! Mene jo! Oi, oi.